Salomonin 8-sarjan monot on suunniteltu aktiiviselle kuntohiihtäjälle. 8-sarjasta löytyy monot niin luistelu kuin perinteisen hiihtoonkin. Perinteisen monon Salomonilla on erittäin joustava ja se mahdollistaa hyvän pidon talvella suksella. Salomonin 8-sarjan mono on helppo laittaa jalkaan ja säädettävän kantaosan ansiosta se on myös erittäin istuva. Intersportissa asiantuntevat myyjät auttavat sinua löytämään oman 8-sarjan monosi.